kestääkö siinä vielä kauan? Malttia, Peipe, malttia. Tän kaman avulla sä lennät tähtiin. Pirjo! Pirjo! Tule hakeen toi skidi pois. Nyt sä koet elämyksen, mutta sä et unohda ikinä. Olet sä valmis? Nuorisokodit, lähialueen puistot ja metsät. Sanokas vielä joku paikka, minne Peppi olisi voinut mennä. Kyllähän näitä paikkoja riittää. Mä luulisin, että poliisi voisi auttaa meitä. Mä tein jo katoamisilmoituksen, mutta ne etsii Peppiä vasta, kun se on ollut kateessa vuorokauden. Moikka. Onks Pepistä kuulunut mitään? Hei, mä löysin tällaisen lapun meidän eteisen lattialta. Voisiko antaa numero johtaa Pepin jäljille? No miten joku outo puhelinnumero liittyy Pepin katoamiseen? No, Pepin on täytynyt pudottaa toi eilen, kun sieltä tuli kiire pois. No soitetaan siihen. Ei siinä ainakaan mitään menetä. Halo. Terve. Mahdatteko te tietää Peppi Puolakan olinpaikka? Pepin? Teillä on kuulkaa nyt väärä numero. Soittakaa huvikumpuun. Koska sulla myydä kamaa? Miksi sä haluat tietää? Koska mä teen tällaista kuluttajakyselyä. No haloo, mä haluan ostaa tietysti. Mitäs muutakaan? Kenelle? No itelleni. Mistä osoitteesta mä voisin tulla hakemaan? Moi. Oli aikaisemmin puhe niistä kammoista. Pitäis kavereitten saada päät sekasin vai? Näin on. Hei hei, mihin sä meet? Mä käyn veskis. Mitä sut löytys? No melkein mitä vaan. Peppi! Herää! Mitä sä täällä teet? Mä vien sut turvaa. Iisisti. Iisisti. Kuka sä oot? Joku kyttä vai? En. Mä oon ton Eno. Hei! Laita se ase pois. Niin tai tapahtuu mitä? Tonne samaan riviin noitten muitten kanssa. Vai ostoksilla sitä ollaan? Mitä te haluutte? Mä oon ton Peppi Frendeä. Me tultiin hakea se pois täältä. Mitä jos vaan päästät meidät menemään? Me luvaltaan, ettei kerrota poliisille. Ja te ette lähde mihinkään. Et kai sä tosissaan mennä tappaa meitä? Haluut sä 3 murhaa omalle tunnolles? No ei olis ihan eka kerta. Ampumaan sun oman lapsen edessä. Pirjo, tuu ottaa toi pentu pois. Missä sä kuppaat? Sä aloittis väkisin päästä hengestäs. Ja sehän sopii. Poliisi! Pudotaan se! Mene maahan!
Ootteko te kunnossa? Vähän mä säikäin. Ja syystä. Tämä sankari yritti sitten viedä diileriltä aseen kädestä. Onneksi poliisi tuli ajoissa, eikä meille käynyt mitään. Mä soitin niille, kun ei teistä alkanut kuulua. Peppi, mietit sä yhtään, että teet voitu vaikka ampua? Toivottavasti oli sen arvoiset kiksit. Hei, mä oon tosi pahoillani, mutta en mä edes ottanut mitään. Mä näin tämän pienen taapertamassa siellä, niin kyllä mä nyt tajusin, että mun on pakko lopettaa. Mä voin ottaa hänet. Pidetäänhän siitä hyvää huolta. Varmasti pidetään. Noniin, onneksi ollaan kaikki kunnossa ja selvittiin säikähdyksellä.